Mä teen nyt tälleen ekana videona tehdä tällaisen esittelyvideon. Täällä on mun oven vieressä, tässä on oveni. Niin, tää on ennen ollut toisinpäin. Ja tähän tulee sellaiset esittelyjutut mun hiirille. Täällä on sitten täällä on ruokaa. Samoin tuolla. Ja siis täällä on 2 eri ruokaa. Täällä on tällaista. Ja sitten on tällaista tai vitsin sekoitusruokaa. Koska ne ei jostain syystä syö kumpaakaan noista ruuista. Silleen, että ne on yksin tai silleen, että ne pitää olla sekaisin, että syö molempiin. Täällä on heinää. Ja sitten täällä on myös puruja. Joo. Täällä on puruja. Seuraavan siivouskertaan sitten. Tähän mä oon laittanut tämmösen, koska ne ei ole tavallaan hirveän tavaroita. Täällä niitä vähän. Sitten täällä on ruokakitteja, vessa. Sitten on ripujuttuja. Ja sitten siellä on kefirikkipesu tossa. Sitten täällä on jotain kaikkea tollaista rujua. Suolakiviä. Mineraalikivi. Puita ja sitten on tämmösiä tikkuja. 3 eri pakettia. Ei niissä kaikissa 2. Sitten täällä on lisää jotain hiirten tavaroita. Ja tuolla on herkkuja. Tässä on tämmönen, nyt mistä näen välillä on niinku vapaana. Se on kateessa. Sitten tää mun juttuuni painaa ihan hirveästi. Tää ei pysy auki. Sitten täällä jossain on 3 hiirtä. Noin. Tässä on kaikki hiiret. Tämä on muuvi. Toiselta nimeltään Apino. Hän nimittäin tykkää peili. Sitten tämä kaveri on Nipsu. Ja hänellä on valkea maha. Tai vaalea maha. Jaha. Muuvi, tuupa pois sieltä. Tuupa pois. Näin. Muuvi lähti matkustamaan. Tuotua. Niin paljon meidän. Ja sitten tämä kaveri. Täältä. Hän on Mini. Toiselta nimeltään Hyppy-Pekkari. Hän nimittäin hyppii kaikkialla. Kuten koosta varmaan huomaa. Ei me mennä sinne. Kuten koosta varmaan huomaa, että Nipsu on Muuvia ja Miniä vanhempi. Nipsun sisko. Jouduttiin lopettamaan kasvaimeen. Ja sitten me ostettiin 2 tämmöistä pikkuraapaletta sille kaveriksi. Tässä oli ensimmäinen video.